Voisi vähän katsoa tarkemmin tuolla ihan peräosaa tästä luolahdesta. Vilkasta sinne. Mikään tässä saa sitä kameraa sillä vähän. Että se kuvaisi silti tätä aluetta, mutta vähän tuossa heikosti pysyy. Mä tiedän, se on tällä, että tässäkin kun tässä ei oikein tämän yhden aidon avulla voi pelkästään soutaa. Tämän tässä ihan tuolla sitten. Otetaan tonne ihan perälle. Katsoo sitten. On sekin se semmonen tunne kyllä aikamoinen se, kun alkaa toi väsymys jossain määrin painaa ainakin noissa käsivarsissa. Mut ei kai se ihme, jos on... Mitäs tässä nyt on mittarissa? No sanotaanko, että jos on noin 9 kilsaa soutanut, niin sen verran ja ehkä ylikin on mittarissa, mutta kun ajattelee sitä palureissua, niin kyllä tästä semmonen reippaastikin yli 10 kilometriä mittainen reissu tulee, kun täytyy palatakin nimittäin. Voisin nyt yhden näyttää, minkä huomasin ihan tuossa minun silmieni eessä. Tuolla. Onneksi tässä on hieman varjosaa, niin se siinä erottuu. Tommonen. Minun silmissä se näyttää joltain vanhalta tuolilta tai miltä lie. Semmoiselta niinkun puiselta. Tuossa se näkyy nyt. Voi olla mikä hyvänsä, mutta tuolilta tai jakkaralta se vaikuttaa. Se on voinut olla siinä ties kuinka kauan. Nyt se huomasi. Mikä tuo on tommonen ihme? No niin, nyt se sitä. En kyllä tiedä mikä ihme juttu tuolla nyt on tommonen. Tuo voi olla mikä tahansa juttu toi, kun se on tommosen jonkun kepin päässä. Toi on valkoinen merkki tai vastaa. Voi olla merkki jostain rajalinjasta, maiden välisestä, siis kahden eri maanomistajan välisestä rajalinjasta merkki, että se päättyy tuohon kohtaan vesistörantaa. Ihan mikä hyvänsä se voi olla, että siitä se on vain joku roska, joka tökkäs nyt tuon tommosen kepin päähän tuolla. Minä sitä ties yhtään. Tuosta näyttäisi lähteä niinku se on kaivettu oja tosta. Noin. Tuo perään joku kopteri tuo taivasalla nyt sitten. Minä en tiedä mitä se siellä oikein tekee. Vaikea vähän sanoa. Joo, ei tässä näytä mitään sosta erityistä.
ujaa kai olevan. Eikä minä tuossa Kuoresalossa ikinä edes käynyt siis tuolla maalla. Tekis kyllä toisinaan kovasti mieli vähän käy kattelemassa, että millaista tuo Kuoresalossa on. Mutta ajattis vähän Google Mapsin apua, että näkis ettei siinä oo rakennettu tätä nykyä mitään asutusta, mutta luulis ettei oo. Näistä Kuoresaloa niin paljon tunne, vaikka olenkin kuvia ottanut ja jotain sosiaalivideoita. Tässä on tätä Laahagen perää ihan. Mutta tää Kuoresalohan on semmonen aika iso lahti. Ja tää on sitä se toista osaa vaan. Ah.